Kilboli 5 talvikus. Sih yhtymiseksi pidi fotokuvata viestilön kuvausjoukko Ruovonaigua. Tatjana Jungina ei nis miettinyt, kuvui oppi oma uzuotes kilvas. Sen dagu hänen kodi kyllä pie järvyn ylen loiton Petroskoispei. Ga itse viesti tuldi hlouhin piirin puona järvyn pustoh uvien uzutelu navajaisih. Kilvan voita jo palkitsi Oleg Garnovski, kudegi oli Tatjana Junginan fotokuvien pie hengennu. Työnsin, kun oli kirjoitettu jotain sähköposti. Nakuvat ja 31. päivä ennen uutta vuotta joulukuuta sain vietä viestilöistä, jotta tämä on minun lahja. Puona Järvin rahvahallises pusto Tatjana Jungina rodeo piel 20 vuotta. Hyvin tiedäu metsiä, pidäu ekskursioloi turistoille. Si metsiä selau kulmi kymmenkuusi eletilön laji. Tatjana Jegorovna hyvin tundou niilön jälki. Näisel kerel ainos on fotokameru, arhivas on tuhansi fotokuvi. Fotokuvata Tatjana Jungina algovi lapsenno. Ka ei ni uskonno, go hänen fotokuva tvojah autoa suaja lahjan. Ensimmäinen kamera oli Föt, ja sille milpassoin. Sitten sen jälkeen ei ollut mitään kameraa. Ja osin Zenit 76 vuosi oli. Mut sen jälkeen minä kuvaan ihmisiä, luontoa enemmän. Metsää, jokia, kukkia. Mitä tulee vastaan? Nykyi planšetan avul Tatjana Jungina voi biloa dia kuvi sagu kuvata videodu, da keras työn deumat materiaalat internettah. Olga Kuzmina, Ivan Trofimov, Ilja Rычков, Viestit Karjala, Petroskoj.